Tervehdys, täällä on Max Reebo. Tervehdys, YouTube. Me esittelen taas Naruto Mangankirja-sarjaa. Tervetuloa seuraamaan Max Reebon. Tässä on enkä 41. Jirayan valinta. Se lukee tosta noin. Näettekö? Joo, sit 42 Mangekyo on salaisuus. Tällainen näin. Koska kanssa kun Naruto oli Jiraiya. Siellä käy vasta aika hauska. Sitten 43 totuus tulee ilmi. Haastaa vähän hiirokorri tänne hirveän tapaukset, koska ne tulee hirvekorri. Ainakaan sen tuolla. Sitten 44 tietetekniikat opettajassa. Samoin kautta sääntö. Sitten 45 Konoha taistelukenttänä. Konoha, se on siinä se kylässä ja Naruto. Se on imenimminkin mun mielestä Konoha. 46 Naruto saapuu. Sellainen yksikö Hidelia Village. Se kylän nimi eli kätketty lehden kylä, se on oikeesti. Sinetti Murto 47 tuossa Naruto 20 Sakura muolisilta. Ja sitten 48 Sankarin pallo. Aika siisti kuva mun mielestä on. Sitten 49 Kake-kokous alkaa. Vähän kun noi. Sitten 50 taistelu vesivankilassa. Kiitoksia.